Ja tervetuloa tänne Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Mä olen Ilmari, teidän pelinjohtajanne, ja seuraavaksi me lähdetään katsomaan 4 pelaajan kanssa, minkälaisille teille nopat ja improvisaatio ja nyt aika jännittynyt tarinallinen tilanne meidät tulee viemään. Ja mulla on tässä nyt sitten pelaajaesittelyä seuraavaksi, joten mä tykkään edeltävästä, eli kertokaa yksi kysymys, mikä tällä hetkellä tulevaa jaksoa koskien kaihertaa teidän mieltänne, ja aloitetaan tällä kertaa sieltä suunnasta. Mä oon tosiaan Helmi, ja mua ihan vaan mietityttää, että miten me selvitään siitä, että me tuotiin vain 2 pyssyä tonne tornille. Mun nimi on Valtteri, ja mua kiinnostaa, mitä tapahtuu puuttuvalle sivulle. Mä oon Aave ja Valtteri varasti mun kysymyksen, mutta toinen kysymys, mikä mua kiinnostaa, on se, että saakohan niitä taikakääröjä vähän hipeilöidä. Mä oon Antti ja mua kiinnostaa, että mikä on meidän seuraava tehtävä. Ja kenties osaan näistä kysymyksistä me saadaan vastaus, sillä nyt on vuorossa Merheal raudoittajat. Te olette saapuneet pitkän matkan takaa Rautatornille, Nameleonin pääkaupunkiin, Nidarhiniin. Tornissa te olette kohonneet kiellettyyn kirjastoon, jossa säilytetään taian käyttäjiltä takavarikoituja taianomaisia aineistoja, sellaista mikä auttaa raudoittajia etsimään tietoa vihollisistaan, mutta mikä on liian uhkaavaa vääriin käsiin joutuakseen. Ja tällä hetkellä, kun te seisotte tässä hämärässä, lasimaisesta mustasta kivestä kaiverretussa kammiossa, jota verenpunainen takkatuli valaisee syvien varjojen tanssiessa seinillä, niin näiden varjojen läpi teitä katsoo raudoittajien komentaja, aivar poltettu, pitkä, harteikas kaljumies, jonka kasvoja vääristää musta, kädenjälkeä muistuttama arpi ja tuimat, harmaat silmät tuijottavat erityisesti Gustavia, joka vielä Aivarin tietojen mukaan on ryhmänjohtaja, vaan nyt raportointivastuu lepääkin toisilla harteilla, Nialin harteilla, ja teidän seisoessanne Aivarin edessä vartija, joka on kävellyt teidän takananne, kolauttaa oven kiinni, jättäen teidät 2. No niin, raudoittajat, te olette taas osoittaneet toiminnallanne, että harmaan kouran raudoittajia tarvitaan. Tiedättekö, että osa sotaneuvostosta on jo alkanut epäillä teidän korkeita viikkopalkkojanne ja niitä resursseja, mitä me käytämme turvataksemme Nameleonin taikuudelta. Kaikeksi onneksi Davrenin tornin välikohtaus, Minuarin näyttäytyminen muistuttaa meitä siitä, että tämä sota ei ole vielä ohi. Ja sotaneuvoston on yhä pidettävä järjestystä ennen kuin kuninkaan käräjät voivat valita seuraavan hallitsijan. Olen saanut vain Eltridin allekirjoittaman kirjeen. Kertokaahan hieman tarkemmin. Aloitetaan ensimmäisenä niistä haltioista. Mikä sai heidät kapinoimaan? Onko kyseessä jotain suurempaa vain yksittäinen ryhmä? Haltijat tuntuivat kuuluvan Celestilin seuraajat nimiseen ryhmään ja heidän kauttaan välitettiin
taianomaista materiaalia. En usko, että kyseessä on yksittäistapaus, joskin mistään muusta ryhmittymästä ei ollut, tai tämän Celestilin lasten muusta esiintymisestä ei tullut tietoja. Celestilin seuraajat, te siis kuulitte tämän nimen. Kyllä, Olivatko nämä haltijakapinalliset kaljuja? Oliko heidän päänsä täynnä tatuointeja? Ei ollut. Celestilin seuraajat ovat salamyhkäinen lahko, mutta yksi tuntomerkki on vihreät huppukaavut, kaljupäälaki ja riimut. Mutta voi olla hyvin mahdollista, että moni haltija näinä aikoina tekisi yhteistyötä sen lahkon kanssa. He ovat vaarallinen taho, jolla on aikaisemmin ennen sotaa ollut Minuarien kirjasto hallussaan. Kirjasto, joka sisältää kaikkein vaarallisinta taianomaista tietoa, kaikkein voimakkaimpia taika-artefakteja. Se on paikka, mitä raudoittajat ovat yrittäneet etsiä sodan alettua ja nyt sodan jälkeen. Jos me sen löydämme, me voimme vihdoin löytää todellisen taikuuden sykkivän sydämen. Tämä myrskyn Minuar, hän halusi viedä tämän taika-artefaktin, tämän sadonkorjuun kirjan Minuaren kirjastoon, mutta me jouduimme kukistamaan tämän vaarallisen Minuarin ennen kuin pääsimme millään tavalla kysymään häneltä tarkempaa tietoa. Te toimitte oikein tässä. Te toimitte myös oikein siinä, että te toitte ruumiin tänne. Me pystymme vielä hyötymään siitä. Sadon kirja. Minun pitää ottaa selvää tästä. Minä tiedän joitain myyttejä vanhasta Minuarien luomasta kirjasta, joka luotiin aivan palveluksen valan alkuaikoina, eli silloin, kun Minuarit oli vasta otettu Nameleonin kuninkaan toimesta tämän valtakunnan suojiin. Siitä on jo yli 500 vuotta. Kirja on vanha ja sillä huhutaan olevan voima muuttaa maata. Sillä on huhuttu olevan voima tuoda sato. Ja jos tiettyjä tutkijoita uskoo, niin se on tuonut sadon Nameleoniin, joka oli ennen sadon kirjaa karumpi erämaa. Mutta tämä kirja voi lyödä myös paljon tuhoa. Yksi sivu tuhosi kokonaisen kylän melkein. Se on kirja, jolla on voimia muuttaa tämä maa. Siinä missä se on ehkä väitetysti voinut tuoda sadon, niin nyt sitä voi käyttää varmasti myös koko maan hedelmättömäksi tekemiseen. Tai pahempaan. Aiotko sinä käyttää tätä kirjaa? Tarkoitan, että näin vihollisemme voivat sillä tehdä, Gustav. Ja siksi. Anteeksi, mutta Gustav on hieman hermostunut. Hän on kokenut kovia ja erityisesti hänelle annettu titteli myrskyn surmaaja luo hirvittävän henkisen paineen, joten pyydän anteeksi hänen puolestaan. Onko totta, että sinä surmasit Minuarin, Gustav? No se oli onnenkantamoinen ja yhteistyö. Minä nyt satuin vain pitelemään miekkaa kädessä. Hän sattui pitelemään miekkaa kädessä, jonka läpi meni tuhansien volttien sähkövirta. Salama suorastaan. Gustav, älä ole niin nöyrä. Eiköhän tuo nyt riitä niaa. Gustav on oikeassa. Tämä työ, mitä me teemme, me emme tee sitä menestystä, maineen tai mammonan takia. Mutta Gustav, toivottavasti kätesi on yhä vakaa. Näin salaman jäljet ihollasi, mutta tahtosi, se on yhä terävä. Sen näkee. Niin kuin sinä tiedät. Niin kuin sinä olet aina tietänyt.
Minä teen sen, mitä täytyy. Puhuiko Myrskyn Minuar tavoitteistaan? Hän halusi viedä kirjan Minuarien kirjastoon, tai nämä sivut. Kyllä. Hän ei sanonut miksi. Ja me emme oikein neuvotelleet hänen kanssaan, me turvauduimme muunlaisiin apuihin. Onko teillä mitään täältä Myrskyn Minuarilta? Mitään johtolankaa? Ruumis. Onko se sitten johtolanka vai ei? Se voi hyvin sitä olla. Palaamme siihen hetken kuluttua. Ovatko tuliaseet hallussanne? No. No? Kyllä. Ovat. Tosin ne eivät ole aivan niin lukuissat kuin mitä ne olivat, kun me saimme ne. Ja mitähän kloppi sillä tarkoittaa? Nialeiko totta? Niin. Montako teillä on niitä? 2. 2, vaikka te saitte niitä arkullisen. Ainakin 10, tusina oli siinä arkussa. Niin. Me kohtasimme, jos jonkinlaista vastustusta. Maantierosvojen joukon, joka oli ilmeisesti kuullut jostain meidän tulostamme, sekä erikoisen hahmon, joka oli tehty metallista ja johon jopa nämä tuliaseet purivat vain vähän. Sadonkirja ja nämä ruutiaseet olivat todella vaarallinen ja kriittinen voiman keskittymä, jota moni eri taho halusi omakseen. Pystyn ymmärtämään jonkinlaisen metallihyökkääjän, mitä ikinä se tarkoittaa, mutta että maantierosvot pistivät teidät ahtaalle. Me pidimme tärkeämpänä suojella tätä Minuarin ruumista ja Sadonkirjan sivuja. He eivätkö olleet mitä vaan rosvoja, vaan narreja. Musta harlekiini. He ovat olleet piikkilihassamme jo pitkään. Heidän talonpoikaisverkostonsa on verrattain laaja. Tieto liikkuu nopeasti. Jos musta narri oli teidän jäljillänne, niin he saattavat tietää tästä paljon enemmän. Ei huolta. Meillä on yksi jos useampikin omamme sisällä järjestössä. Me saamme ne roistot kyllä kiinni. Pääasia, että suojelitte ruumista ja Sadonkirjan sivuja. Valitettavasti yksi sivu katosi myöskin matkan aikana. Missä kohtaa matkaa ja mistä syystä? Se katosi. Gustav, enkö minä ollut ryhmänjohtaja vielä tämän tehtävän loppuun asti, jos annat minun tehdä tämän raportin? Pahoittelut, ryhmänjohtaja. Jatkakaa toki. Valitsimme nopean reitin. Reitin, joka vei meidät järven ohitse. Tämä järvi ei ollut kuitenkaan sitä, miltä se näytti, vaan Te otitte Voudin tien Järvilinnan ohitse. Kyllä. Minun päätökseni. Ryhmän johtajana sillä hetkellä. Gustavilla on tapa delegoida vastuitaan. Ja minä tein parhaani. Ja tämän järven hyökätessä siinä sekasorrossa kaikki ei enää ollutkaan tallella. Menetimme tuliaseita. Pääosan myös siinä. Minä lähetän joukon etsimään sivua. Se on raskas menetys. Yhdellä sivulla jo voi tehdä aikaan paljon. Ja Aivarin katse jää kovin pitkäksi aikaa Nialiin ennen kuin se siirtyy kylmänä Gustaviin. Sinulla on omat metodisi johtamiseen. Pidä huolta, että ne ovat se, mikä vaaditaan, jotta tehtävät täyttyvät. Koko ketju
ei voi murtua, jos yksi rengas siitä lähtee irti. Toivotaan, että se ketju ei ole jo nitisemässä ja natisemassa tämän lenkin takia. Niin, ja jos se katkeaakin, niin ainakin se saa hienon paikan tuolta monumentista muiden ketjujen lomasta. Melko hautaan vievää puhetta noin nuorelta. Niin. Sitä voi olla vaikea ymmärtää sinunlaisesi, joka on saanut elää pitkään. Mutta älä huoli. On tässä vielä aikaa, ennen kuin hauta korjaa. Jos saan keskeyttää, kyllä me siltä Minuarilta yhden johtolangan saimme. Ja Aurelio kaivaa sen vaaleansinisen kristallin. Tämän, jos saanen. Ole hyvä. Tämä kristalli heijastaa erinäisiä tekstejä valoja vasten. Olen tehnyt siitä jonkin verran muistiinpanoja, mutta en mitään lopullista. Mene alkemisti kammioon tapaa Vilmorn. Meidän puolihaltija-alkemisti osaa lukuisia kieliä, myös muinaista kieltä, jota velhot usein käyttävät kommunikoidessaan. Katsokaa, mitä saatte siitä selville. Ja, no, Gustav, sinä tapoit Minuarin. Ehkäpä meidän kannattaisi puhua hieman sen Minuarin ruumiista ja teidän seuraavista eduistanne, mitä te matkallenne tarvitsette. Selvä. Tämä rautaihoinen hyökkääjä, Eltrid, sinun silmäsi olivat tarkat, näin muistan. Mitä näit? Minkälainen tämä metallihyökkääjä oli? Se oli jotain, mitä en ole ennen nähnyt. Minun on vaikea kuvailla tarkasti. Erit miettii, mitä hän muistaa. Riittääkö Eltridin havainnointi paljastamaan hänelle sellaisia asioita, mitkä olisivat hyödyllisiä? Riittää. Pystyt muistamaan sen, että iho oli kauttaaltaan rautaa, pystyi torjumaan metallisia aseita täysin, ja myös sillä oli mahdollisuus vaikuttaa taianomaisesti maahan sen ympärillä, myös vajoamaan siihen ja näin pakenemaan. Edes raudoittajien rautamaski ei pystynyt siihen, ja se pystyi hallitsemaan ja kuumentamaan ympäröiviä rautaesineitä. Elric kertoo tämän ja näyttää kättään, joka suli kiinni tähän hahmoon. Pahan näköinen arpi. Usko pois, tiedän. Ja hän näyttää omaa arpeutunutta kasvoaan. Vaikuttaisi siltä, että no, en tiedä ketään haltijavelhoa, joka omaisi voista voimaa. Teillä saattaa olla hyvinkin perässänne toinen Minuar. Te tarvitsette Araskulia. Ehdottomasti. Aseet on karaistava Araskulilla. Meidän varastomme ovat tällä hetkellä vähäiset, mutta no, te pystytte auttamaan sen hankkimisessa. Kerron siitä myöhemmin. Käy Vilmornin luona. Te kaksi. Me laskeudumme tornin alle, syvälle, tämän Minuarin ruumiin luokse. Olisin mieluusti jäänyt tänne lueskelemaan näitä tekstejä, mitä täällä seinillä näkyy olevan, mutta jos Gustav menee, niin tietenkin minä haluan olla mukana. Ja hänen katse vähän vielä viipyilee Eltridissä. Otetaan hänet mukaan. Otetaan hänet mukaan. Hyvä. Te tiedätte seuraavat askeleenne. Minulla on teille toimeksianto, mutta näytätte kamalalta. Pudistelkaa matkan pölyt itsestänne. Menemme toimeksiantoon seuraavana aamuna. Yövytte huoneissanne. Pidätte huolta siitä, että olette hyvin levänneitä.
teemme nämä toimet. Kysyttävää. Ei ole. Hyvä. Ja Aivarin lähtiessä liikkeelle Eltridin ja Gustavin ja Nialin kanssa ja Aurelion poistuessa portaita eri suuntaan kohti alkemistin kammiota, joka on sinulle hyvin tuttu, niin sieltä alkemistin kammiolta jatkamme seuraavassa luvussa. Aurelio, noustessasi portaita ylempään kerrokseen päädyt kuplivaan ja keittotulien rätinän täyttämään huoneeseen. Seinät, jotka ovat uurrettu hyllyiksi, ovat täynnä värikkäitä juomia. Näet monia keittopulloja ja laseja porisemassa sekä myös liitutaulun, joka on täynnä erilaisia kaavoja, ja nenässäsi kipristelee monet aromit. Vieno ammoniakki, katkuinen sulfaatti, ja näiden hajujen poikki astelet pidemmälle tänne monien lyhtyjen valaisemaan huoneeseen, missä työskentelee vanha puolihaltijan mies. Puolitellusti kammatut, puolipitkät valkeanharmaat hiukset, hieman harmahtavia pulisonkeja, yllä tumma nahkatapardi, jota kaulasta kiinnittää rautainen ketju. Hän on avannut lajitelman erilaisia pieniä instrumentteja, joilla hän varovasti mittaa vaan kanssa jauheita pullosta toiseen, ja hän vähän korjaa puolikuun muotoisia lasejaan saapuessasi paikalle. Koska Aurelio on oppinut parantaja ja erilaisten muidenkin jauheiden ja aineiden tuttu, niin olet jonkin verran vaihtanut Vilmornin kanssa sanaa aikaisemmin teidän molempien yhteisestä erikoistumisesta, sillä myös Vilmorn hoitaa parantajan tehtäviä alkemistin työn lisäksi. Aurelio. Hauska nähdä, että te olette yhtenä kappaleena. Olette olleet poissa kauan. En on, Vilmorn. Siellä sun täällä. Kuinka voitte? No, täällä on rauhallista täällä kammiossa. Ulkomaailman uutiset. Ne minua piinaavat. Aivar on toisaalta varmaan jo kertonut, tai ainakin olet ehkä jo kaupungin kaduilla huutajilta kuullut, että välit Rovenon imperiumin kanssa ovat kiristyneet. Tietysti Rovena ymmärrettävästi haluaa, että me luopuisimme haltioista ja minuareista ja antaisimme niiden vain poistua rajan yli Rovenon imperiumiin. He lupaavat tarjota turvapaikan niille, joita me muka täällä vainoamme. No, tietysti, silkkaa huuhaata. Mehän emme vainoa täällä ketään, ketä ei meidän tarkkailuamme ansaitse. Mutta jotkut miettivät, että sehän ei olisi Rovenalta ensimmäinen kerta yrittää miehittää Nameleonia heikolla hetkellä. Aivar varsinkin on jakanut huolen siitä, että nyt sotaneuvoston on pysyttävä kovana, jotta me voimme turvata ei pelkästään Minuarien sodan jälkimainingit, vaan seuraavan sodan. Kuten taisin sanoa jo aiemmin, en tullut keskustelemaan politiikasta kanssasi. Aina minä yritän. Se on niin harvinaista, että joku tarjoaa Rovenan näkökulman asiaan. Ymmärrän täysin, mutta kieltäydyn edelleen olemasta siinä roolissa. No, mitähän varten sinä oikeasti tänne tulit sitten? Kestääkö sinulle siinä vielä kauan? Tämä asia saattaa nimittäin kestää hiukan. No, tietysti sinun tulosi lukeutuu aina minun suurimmaksi prioriteetiksi.
Kerro. Kaivan sen kristallin esille ja näytän sitä. Hän ottaa jostain sellaisen varsin kirkkaan lyhdyn lähemmäs ja koottaessaan valoa sitä vasten se lyhty heijastaa kuin prismasta näitä merkkejä ympäri tätä tummaa kammiota. Hän siirtää hieman tätä liitutaulua niin, että ne osuvat siihen ja hän alkaa liidulla pyyhkii vanhat kaavat pois hätäisesti, alkaa jäljennellä näitä valon tuovia merkkejä. Olet siis nähnyt tällaisen aiemmin? Olen nähnyt. Tietysti minuarit ovat eläneet täällä Nameleonissa kauemmin kuin kukaan ihminenkään muistaa. Tämä on heidän toisilleen jättämiä viestikiviä. Melko tehoton tapa oikeasti välittää viestejä, mutta minuarit eivät nyt, jos on niin monta vuotta aikaa kuin heillä eli iättömyys, niin kaikenlainen epäkäytännöllisyys nostaa päätään. Mutta viestin voi tulkita, kun hän siirtää valoa ja lopulta hän alkaa saada siihen rivejä, tällaisia merkillisiä kiehkuraisia riimuja. Ja jos luemme näitä minuarien tapaan, eli ylhäältä alas, niin tämähän on muinaista kieltä. Katsotaan. Tuulia tuiskuovat puolellasi ukko, vaan maa on levoton. Ole varuillasi Davrenin tornilla. Hae vain sivut ja saavu Virtheleniin. Virthelen. Niinkö? Niin. Mitä se tarkoittaa? Uskoakseni se on vanha haltiakielinen nimi Linnametsälle Nameleonin etelässä. Mutta tämä seuraava rivi. Aodhan on piiloutunut kirjastoon Celestilin seuraajat suojanaan. Siellä hän piilottelee sitä, mikä sadonkirjasta vielä on jäljellä. Tarvitsemme koko kirjan. Vain niin voimme maksaa ihmisten julmuuden takaisin. Tämä viimeinen on F-riimu. Kenties. Ei vaikea tietenkään tehdä oletuksia siitä, että lähettäjä voisi olla minuar. Mutta mahdotonta tietää heidän monista nimistään tuon perusteella enempää. Voiko tällaista kristallia tehdä kukaan muu kuin minuar? Vain voimakas haltijavelho. Niin voimakas, että hänen voimansa varmasti voidaan kanavoida johonkin hieman järkevämpään kuin tällaisten tekeminen. Pergamentti ja muste on keksitty. Ihan vain näin heille tiedoksi. Siinä olemme yhtä mieltä. Kiitos Vilmorn tästä käännöksestä. Eipä mitään. Virtelen. Olen kuullut, että Linnametsässä oli ennen metsähaltijayhteisö. Aika jätti heistä tai ehkä ihmiset laajensivat metsästysmaitaan väkivaltaisesti. Joku näistä. Tai sitten he menivät piiloon. Niin, no. Eiköhän se teille selviä. Siltä vaikuttaa. Ihan vain näin mielenkiinnostaa. Viimeinen poliittinen kysymys. Jos nyt sattuu käymään niin, että Rovenan imperiumi tänne hyökkää, niin oletko sinä valmis tappamaan maanmiehiäsi? Ihan näin mielenkiinnostaa. Olen puolihaltijana joutunut saman kysymyksen äärelle usein. Vaikka oma työni on hieman, rauhallisempaa kuin teillä siellä kentällä. Enhän minä ole sotilas. Minä olen raudoittaja. No, miekkaa kannat. Tai, itse asiassa ehkä et, mutta aseet ovat ne tuttuja. Eikö ase tee sotilaan? Sodassa tarvitaan myös parantajia, kuten hyvin tiedät. Ehkä minun paikkani on siellä. Puolesta en tiedä. Toi vaan sopii, että voit säilyttää noin pasifistisen näkemyksen siinä kohtaa, kun ruumiit alkavat kasaantua. Aina ilo. Aina ilo, Aurelio, aina. Minun täytyy nyt mennä. Hyvää matkaa. Näkemisiin. Ja Aurelio nappaa vielä sen kristallin. Joo.
hän on laittanut sen melkein niin lähelle itseään, että hän vähän näyttää harmistuneelta, kun sä muistit sen siitä poimion mukaan. Ja tämän jälkeen päädyt takaisin käytävään. Onko seuraavaa suuntaa Aureliolle tässä kohtaa? Aureliota kiinnostaisi hiukan käydä täällä kielletyllä kirjastolla, jos sen ovi on vielä auki. Ihan vain silmäilemässä selkämyksiä, kirjojen selkämyksiä. Mitä tietoa siellä on? Laskeudut näitä samoja portaita hienovaraisesti. Huomaat, että ovi ei ole lukittu, mutta ovella seisoo, kuten usein on tapana silloin, kun huone on tyhjillään, niin mustaan puoliviittaan sonnustautunut vartija. Tervehdin häntä ja koitan astua sisään. Riittääkö suostuttelusi tekemään tämän niin hienovaraisesti, että hänellä ei ole kerrassaan mitään vastaan väittämistä? Aurelio ihmisenä haluaisi käyttää sopeutuvaisuuskykyään ja kenties raudoittamisen taitoaan. Mahdollista. Ihan vain auktoriteetilla sisään kävelemistä. Ei aivan onnistu ja Aurelio ottaa epävarmuuden taakan. Eli Aurelio puskee tätä heittoa heittääkseen uudelleen. Onnistuu. Tällä oppimallasi auktoriteetillä, vaikka pieni epävarmuus kaihertaa sisältä, koska tämä ei ole tyypillistä sinulle, astut sisään ja vartija vilkaisee, mutta päästää sinut ohitsesi, jolloin päädyt tähän nyt hiipuvan hiilloksen valaisemaan hyvin hämärään kirjastokammioon. Lähdet silmäilemään kirjojen selkämyksiä. Siellä on kääröjä, jotka kertovat metsän kasvusta ja lakastumisesta, eläinten kutsumisesta ja hallinnasta sekä myös yksi vanha kirja, joka on hieman kallellaan ja lukee verentaikuuden eri muodot. Näyttääkö kirja pahaenteiseltä millään tapaa? Voisiko se jollain tapaa liittyä parantamiseen vai vahingoittamiseen? Kansi on tumma, melko lailla mitään sanomaton, mutta suoraan parantamiseen se ei liene liittyvän. Aurelio pyyhkii vähän kylmiä, hikoilevia kämmeniään. Taikuuden taianomaiset tieteet, taitosi voi riittää paljastamaan sinulle jotain etsimääsi. Yritän. Onnistuu. Pystyt löytämään muutaman hyllyn selailtuasi vanhan käärön ja huomaat sen olevan hieman raollaan juuri sen verran, että uskaltaudut avaamaan sitä lisää, jolloin näet rinnakkaisia piirroksia muinaista kieltä ja taikasanoja, ja nämä rinnakkaiset piirrokset esittävät paitsi kasvavaa luontoa, myös takaisin kasvavaa lihaa ja luita, jonkinlaista parannustaikuutta tai luonnon kasvuun liittyvää taikuutta, ja näet myös joitakin ylimääräisiä merkintöjä, mitä tähän kääröön on tehty, ja yksi näistä merkinnöistä on tehty kansankielellä. Siinä näyttää lukevan valkoinen peura, monta muotoa ja kysymysmerkki. Aurelio tekee nopeat muistiinpanot omaan kirjansa. Asettaa käärön vastahakoisesti takaisin hyllyllä. Painaa mieleen, että missä se on. Ja lähtee sitten etsimään muuta. Ja mitä muut ovat tehneet tällä välin, se tulee meille selviämään seuraavassa luvussa. Täällä syvällä usean kerroksen uumenissa, missä
rautatorni jatkuu maan alle. Te olette laskeutuneet, Gustav, Nial ja Eltrid, tällaiseen kammioon, joka melkein on niin viileä, että tuntuu, että hengityksenne voisi höyrystyä. Ja te ohitatte tällaiset puusta rakennetut kehikot ja huomaatte, että ne ovat täynnä ruumiita. Tämä on jonkinlainen ruumishuone, minkä jyrkkiä portaita te astelette. Ainoastaan, että näitä kehikoita on niin paljon ympärillä, että ne kaareutuvat jonkinlaiseksi oudoksi kammioksi, jonka keskellä kohoaa musta jalusta, leveä sellainen. Ja tämä jalusta on uurrettu täyteen jonkinlaisia merkillisiä riimuja, ja näiden riimujen päällä kalpeana ja kirkkaana tätä mustuutta vasten lepää Myrskyn Minuarin kuollut ruho. Ja hän näyttää melkein rauhalliselta, kasvot levollisina tässä synkässä ympäristössä. Aevar menee teidän edellänne kantaen soihtua, jonka varjot tanssivat hänen palaneilla kasvoillaan. Hän sytyttää muutaman muun soihdun matkalta tuoden hieman tulen loimua tähän muuten niin yönmustaan kammioon. Asettaa oman soihtunsa pidikkeeseen ja viittoo teidät Minuarin ruumiin äärelle. No niin. Minä en halunnut sitä rovenalaista toverianne tänne syystä. On muutamia asioita, joissa myös valtion salaisuudet sitovat teitä. Se, mitä minä aion teille seuraavaksi paljastaa, saattaa koetella teidän vakaumustanne. Jos se ei koettelisi, niin te ette olisi todella raudoittajia. Mutta pyydän teitä jo etukäteen pysymään rauhallisina ja pragmaattisina, sillä tämä sota, mitä me käymme, se vaatii joka ikisen keinon. Minuarit, he ovat niin vaarallisia siksi, että he ovat taikuuden ruumiillistumia. Te tiedätte sen haavoista, jotka vuotavat raakaa taikuutta kierouttaen ympäristön. Tässä muodossa taikuus on vaarallisempaa kuin monessa muussa. Mutta se on myös voimaa. Se antaa lämpöä kuin tuli. Se voi ravita oikeassa ympäristössä. Ja me olemme nyt siinä tilanteessa, missä yksikin Minuar riittää kaatamaan koko tämän valtakunnan. Sodassa me selvisimme, vaan nyt meidän on vielä saatava heistä kiinni jokainen. Vasta sitten me olemme turvassa. Mutta he pystyvät muuttamaan muotoaan, piiloutumaan. Vaan Minuar tuntee aina toisen, ja vereen sisältyy harvinaisia salaisuuksia. Veri on voimaa. Hän puhuttuaan vetää pitkän mustan miekan, joka näyttää siltä kuin se yrittäisi melkein juoda ja niellä näitä hehkuvia soihtuja. Ja hän painaa tämän mustan miekan terän tämän Minuarin rintakehään ja tekee pitkän viillon. Kuulette rasahduksen, joka on melkein kuin kaiku ukkosesta. Ja se, mitä te näette, ei olekaan ruumiin avaus, vaan viilto, joka on uponnut hyvin syvälle paljastaen hehkuvaa, vaaleaa höyryä, nestettä, joka näyttää kelluvan kuin kupissa höyrystyen ylöspäin.
Tässä minuarissa on vähemmän jäljellä kuin mitä olisin uskonut. Voi olla, että me emme voi ammentaa tätä voimaa kuin yhdelle teistä. Aivan, mistä sinä puhut? Minä ymmärrän, Gustav. Kuten sanoin, vakaumustasi koetellaan nyt, ja hän vetää hänen raudoittajan takkinsa pois, alkaa nyörittää auki tällaista rengaspanssarin vahvistamaa tabardia, kunnes hän saa senkin pudotettua, ja siellä hänellä on vaalea aluspaita, joka on enää riippuu väljänä hänen yllään, ja hän alkaa nostaa tätä paitaa pois hänen kätensä peittämästä sitä, ja te näette syviä, kiehkuraisia, verenpunaisia arpia, mitkä ovat kuin riimuja uurrettuna hänen ihoonsa, ja Aevar puristaa hänen mustaa teräänsä. Rovenassa muutamat ovat jo oppineet, että jopa ihmiset pystyvät hallitsemaan taikuutta, jos sen merkit ovat uurrettu heihin itseensä. Mutta tällainen taikuus hyödyntää ihmisen omaa verta, ajaa ihmisen väistämättä hulluuteen. Joten me Rautatornilla olemme tarkkojen ja valittujen kanssa tehneet kehitysaskeleen. Me uuramme riimut itseemme, vaan veri, jota me hyödynnämme, on minuarien verta. Ja hän puristaa miekkaansa ja nämä riimut alkavat hehkua sitä samaa valkeaa maitomaista usvaa, mitä tämän toisen minuarin haavasta kohoaa. Ja samalla hetkellä tämä musta terä alkaa lämmetä ja leimahtaa liekkiin. Tämä veri on otettu tulen minuar Istargonilta omin käsin. Ja nyt se tuli on tulta, jolla me taistelemme minuareja vastaan. Tuli voittaa tulen. Gustav lyhistyy polvilleen. Mitä sinä olet tehnyt? Aivan! Minä olen tehnyt sen, mikä on tarpeellista selviytyäkseni. Meillä on muutama sääntö. Etkö sinä tajua, kuinka paljon me olemme uhranneet tämän korruption poistamiseksi? Sinähän, jos kuka luulisi tietävän, mitä tämä aiheuttaa. Minä, jos kuka, tiedän. Luuletko, että tämä oli ensimmäinen ajatus, ensimmäinen keino? Ei, Gustav, tämä on viimeinen keino. Ja kun me olemme saaneet työmme valmiiksi, minä katkon itseltäni käden itse. Tämä on ase. Tämä tuli on renki. Kuten minuarit, sitä ei saa päästää isännäksi. Vain vahvin voi kantaa riimua, Gustav. Ja vain muutama meistä, jotta muut voivat meidät pysäyttää. Mutta tämä hinta, me olemme maksaneet verellämme kaiken muunkin. Nyt minuarit maksavat omallaan. Aseet meille. Ette voi hallita sitä. Minuari on nyt sisälläsi. Rauhoitu, Gustav. Enkä minä sanonut sinulle jo aikaisemmin. Tässä maailmassa ei ole hyvää eikä pahaa. On vain tuli. Mutta tässä on hallittua ja hallitsematonta. Aivar. Joo. Tällaisen ryhmänjohtajan sinä olet meille valinnut. Näetkö nyt, miten hän reagoi tiukan paikan edessä? Myrskyn surmaaja ehkä, mutta ovatko hänen hermonsa tallella? Gustav, sinä reagoit juuri niin kuin sinun pitää. Tämä koettelee Gustavin vakaumusta. Se on hyvä. Gustavin vakaumus on oikea. Minä tiedän, että minä pyydän teitä tekemään väärin.
mutta minä pyydän teitä tekemään väärin oikean asian takia. Minä en pakota ketään. Miten te todella varmistutte siitä, että tämä ei käänny meitä vastaan? Ryhmässä ainoastaan yksi saa kantaa riimua. Muut ryhmäläiset, paitsi teidän tapauksessanne Aurelio, ovat tästä tietoisia, pitävät silmällä ja ovat valmiita pysäyttämään, jos taikuus menee liian pitkälle. Huomatkaa, että tämä on tärkeää myös toisesta syystä. Veren kautta ei kulje voima, sen kautta kulkevat muistot. Ja meidän on saatava tietää, mitä Myrskyn Minuar tietää, mutta ei ole voinut meille kertoa. Minä en usko, että vakaumukseni on tarpeeksi suuri, jotta voisin ottaa tällaisen taakan vastaan. Ja Niall vilkaisee Gustavia ikään kuin sanoakseen, tämä on minulle liikaa, ei 2 kirousta. Entä sinä, Eltrid? Mitä ajattelet tästä? Eldrid on hetken hiljaa ja yrittää katsoa Gustavia ja näkee, miten tämä reagoi asiaan. Minä en tiedä. Jos te todella uskotte, että tämä on ainoa keino. Eldrid, sinä sanoit, että hänen äänensä oli sinulle tuttu, eikö, tämän Minuarin? Tässä olisi sinun kostosi. Ota se. Eldrid katsoo kysyvästi Gustaviin. Gustav nousee seisomaan. Nostaa katseensa. Aivan se liekehtivä miekka sammuu ja riimut alkavat tummua hänen kädessään. Sinä olet oikeassa yhdessä asiassa. Tämä todellakin koettelee vakaumustani. Sinä tiedät, että minä olen ollut tässä mukana alusta lähtien. Ja on vaadittu paljon, että pystyn luottamaan tämän sinulle. Minä tiedän, mitä sinä tästä ajattelet, Gustav. Sitten sinä tiedät, että minä teen sen, mitä minun täytyy. Gustav rauhallisesti poistaa ketjuruoskansa. Asettelee sen puolikaareksi maahan. Aivar Helgras. Näiden todistajien läsnä ollessa minä kutsun sinut Feanturin kehään. Olkoon se todistaja, kumman on oikea tie. Gustav, mitä sinä teet? Minä hyväksyn haasteen. Gustav, mene kotiin! Mene lastesi luo! Kaksintaistelu kuolemaan. Ja Feantur, portin vartija, valvoo oikeutemme ja päättää, kumman ajatus, vakaumus on oikea. Gustav, ei! Te ette keskeytä tätä. Ja jos minä häviän, niin silloin te teette, mitä täytyy. Te ette keskeytä tätä. Gustav, minä olen sanonut aina. Tehdään niin kuin sinä haluat. Gustav poistaa miekkansa huotrosta ja heittää miekan kolisten. Aivar ottaa varovasti hänen nahkaisen rengasvahvistetun tabardin, vetää hänen asetakkinsa kiinni
pyörittelee hieman tätä tummaa miekkaa ja asettuu kehän toiselle. Hän ensin astuu tämän ruoskasi yli, osoittaen, että hän on hyväksynyt haasteen Nameleonin vanhan perinteen kaksintaistelusta, jonka jälkeen hän pitkin askelin kävelee tämän suuren kehän toiselle puolelle. Tämä kammio on se kehä. Minuar rinta höyryten makaa teidän välissänne, ja Gustav, olet kohtaamassa raudoittajista voimakkaimman miehen, joka surmasi Istargonin kaksintaistelussa. Mutta tämä on sinun vakautesi, ja tästä me jatkamme ensi kerralla.